En tiedä kuinka moni on tietoinen, mutta meillähän löytyy tämä portal.business.f-secure.com. Ja sinne kun kirjautuu niillä tunnuksilla, mitä teillä on, ne F-Securen business-accountti, niin siellä itse asiassa näkee kaikki ne tuotteet, mihin teillä on käyttöoikeus. No mulla nyt on yllättävää kyllä kaikkien meidän tuotteisiin käyttöoikeus, mutta tämä nyt tietysti voisi olla, että olisi vaikka PSP ja Cloud Protectioniin pelkästään. Ja tuohon osoitteeseen kun kirjautuu, niin sieltä pääsee sitten sisään niihin muihinkin palveluihin. Eli periaatteessa sieltä kirjanmerkeistäkin, jos haluaa, niin riittää, että laittaa sinne tuon business-portaalin osoitteen, ja siitä pääsee sitten aina niihin palveluihin käsiksi. Nyt näytetäänkö me slideja, Mikko, vai mennäänkö suoraan demoon? Me voidaan ehkä nopeasti käydä slideilla läpi tämä homma, ja sitten sen jälkeen näytetään ihan livenä, miten tämä homma tapahtuu. Joo, kilataan ne läpi ja sitten näytetään. Näitä ei kauhean montaa tässä oikeasti ole. Eli miten se tilin lisääminen tapahtuu? Me valitaan tuolta vasemmalta Cloud Services, sen jälkeen lisätään se tili siihen, ja annetaan sille nimi, sen jälkeen laitetaan se Azure AD:n ID-osoite sinne, tai sitten sinne voi laittaa myös sen oikean osoitteen. Ja sen jälkeen automaattimoodilla vaan next, ja sen jälkeen se oikeastaan antaa pop-upin, missä se antaa tuon Microsoftin, Microsoftin pyytää niin kuin antaa sinun oikeudet tälle F-Secure Cloud Protectionille hallita sitä tenanttia. Ja sitten sen kun hyväksyy, ja sen jälkeen se tili lisääntyy sinne portaaliin. Katsotaan se livenä kohta, ehkä vähän vaikea selittää tässä. Toinen juttu, mikä on hyvä muistaa, niin siellä sit, jos te olette ylläpitäjä, te olette palveluntuottaja, niin te saatatte laittaa asiakkaalle lisätä sitä tenanttia sinne. No, teillähän ei ole pääsyä ja valtuuksia siihen asiakkaan Microsoft tai sinne O365, jolloin te voitte lisätä sen tilin tonne, mutta sitten tehdäänkin siitä tämmöinen jaettava valtuutuslinkki, jonka kun te olette lisännyt sen tilin sinne, te lähetätte sen jaettavan valtuutuslinkin sille asiakkaalle, sillä asiakkaan ylläpitäjällä, jolla on sinne Microsoftin O365 se käyttöoikeus, ja se sitten antaa käyttöoikeuden sinne Cloud Protection for Office 3, tai sille meidän Cloud Protectionille siihen O365. Eli te palvelun tarjoajana ette välttämättä tarvitse niitä käyttäjätunnuksia ja salasanoja sinne asiakkaan mikkiksen tenanttiin. Eli se linkki voidaan myös lähettää asiakkaalle. No sitten kun se tili on sinne lisätty, sitten olisi tietysti hyvä tehdä jonkunlaiset poliisit, eli ne käytännöt siellä, että mitä niille sähköposteille tehdään sieltä. Ei käydä tässä sen enempää tai tarkemmin niitä läpi. Meillä löytyy oma policies välilehti sieltä, mistä pääsee sitten määrittelee asetukset sille, että mitä tehdään, kun tulee malwarea sisään, mitä tehdään, jos tulee haitallisia linkkejä sisään, minkälaisia notifikaatioita tai ilmoituksia lähetetään sille loppukäyttäjälle tai sille adminille, minkälaisia tietoja siihen halutaan. Ja asetuksista ehkä tietysti kielen sieltä pystyy muuttaa, mutta toinen mitä siellä kannattaa muuttaa, toi time zone silleen, että se time zonella on Suomi tai Helsinki. Joskus on jotain meidän RDR-portaalia säätänyt ja sitten siellä kun siellä onkin joku UTC-aika tai joku muu, ja sitten sä teet itse demohälytyksiä ja sä ihmettelet, että miksei nämä ajat täsmää, niin lähinnä sen takia, että niistä sähköpostista ne hälytysajat sitten täsmää siihen oman paikan kellon aikaan. Sitten on karanteenihallinta, eli kun niitä sähköposteja menee karanteeniin sen takia, että siellä on ollut jotain haitallista materiaalia, niin mitä silloin tehdään? No silloin sieltä tulee tietysti sille ylläpitäjälle tulee totta kai viesti siitä, että hei, nyt on mennyt karanteeniin joku asia, mutta sitten se karanteenin hallinnan kautta sieltä me päästään tutkimaan tarkemmin sitä viestiä, mitä se pitää sisällään, mitkä ne headerit on, minkä sisällön takia se on sitten poistettu sieltä se viesti tai laitettu karanteeniin se viesti. Ja sitten kun se ylläpitäjä tekee ne toimenpiteet, tulkitsee sen, että hei, tämä on nyt sittenkin ihan legitti, annetaan se mennä eteenpäin, niin sitten se voidaan vapauttaa sieltä karanteenista. No joo, tuossa on itse asiassa, tämä olisi voinut melkein olla edellisen toistepäin näyttö. Mutta eli sinne voidaan siis karanteeni-ilmoituksiin voidaan sitten muokata se, mitä sinne halutaan sille käyttäjälle. Viesti sille tai halutaanko lähettää käyttäjälle ollenkaan viestiä. Niin. Sekin on hyvä pohtia sitä.
Mutta tässä nyt on vain esimerkki siitä, että miltä se sähköposti näyttää sitten, kun sille ylläpitäjälle tulee viesti. Ja siellä löytyy linkit siihen suoraan siihen eventtiin tai sitten suoraan sinne meidän portaaliin. Ja kaikki ne on jo muokattavissa. Ja raportointi on tietysti aina tärkeää, eli sieltä saadaan tehtyä ajastettuja raportteja, niitä voidaan tehdä päivittäin, viikoittain tai kuukausittain. Ne raportit pitää ladata toistaiseksi ainakin sieltä Cloud Protection portaalista, mutta se on PDF-raportti ja siinä oikeastaan pystytään sitten valitsemaan, kun luodaan niitä raportteja sinne, että luodaan vaikka viikkoraportti, joka viikko tulee oma raportti, että mitä sisältöä siihen halutaan. Tämän raportoinnin merkitys yleensäkin niin kuin tietoturvapalvelun tuottamisessa on yhä merkittävämpi, koska jos hommat hoitaa hyvin, niin käyttäjille ei näe tapahtumia ollenkaan, ja silloin ehkä raporttien avulla pitäisi kertoa, että kyllä tässä jotain on taustalla tapahtunut. Just näin. No, tämä tuli nopeasti. Nyt me mentiinkin jo demoon, eli nyt lähdetään katsoa ihan livenä sitä, että mitä se on syönyt. Mutta joo, hei, nyt me tultiin Business-portaaliin, ja Business-portaalissa itse asiassa mä näen tällä nämä kaikki palvelut, mitä mulla on käytössä. Siellä on Radarikin on nykyään tuon Business Accountin alla, kuten myös sitten PSP ja RDR, mutta tänään puhutaan Cloud Protectionista. Nyt kun me ollaan täällä Business-portaalissa, itse asiassa ennen kuin tehdään mitään muuta, niin käyttäjähallinta Cloud Protectioniin toimii täältä Business-portaalin puolelta. Eli nyt jos mä haluan lähteä lisäämään käyttäjiä tuonne mun Cloud-tenanttiin, mä lisäisin vaikka Mikolle sinne käyttöoikeudet, niin mä tekisin sen täältä Business-portaalin puolelta. Sä puhut nyt siis ylläpitäjistä. Ylläpitäjistä, eli ne, jotka haluaa päästä tähän ylläpitoportaaliin käsiksi, joko read-only-tunnukset tai sitten sellaiset, joilla pystyy tekemään, niin se tapahtuu täältä Business-portaalin puolelta. Meillä on aika iso remontti tapahtumassa ja se käyttäjähallinta myös muissa tuotteissa tulee varmastikin niin kuin siirtyy ajan kanssa tänne, mutta nyt kun meillä on Cloud Protection, joka on uusi tuote, niin se on saman tien rakennettu se käyttäjähallinta tänne Business-portaalin puolelle. Mutta otetaan nyt esimerkki sellainen, että mä haluaisin tuosta lisätä nyt vaikka, no Mikolla siellä nyt on tunnukset, poistetaan ne tuolta. No niin. Sulla ei ole enää sinne käyttöoikeuksia. No hyvä niin.8 Eikä ehkä ollakaan. Mutta mä lisään käyttäjän sinne, mä laitan tänne nyt mikko.suhonen@f-secure.com. Se tarkistaa, että se semmoinen tili löytyy, se on mahdollista lisätä sinne, mä painan next. Sitten mihin mä haluan Mikolle antaa käyttöoikeuksia. Haluanko, että Mikko pääsee myös tänne käyttäjähallintaan ja näkee mun lisenssikoodit ja muut settingsit. Ja sitten myös Cloud Protectionista, että mitä mä annan sille, minkälaiset oikeudet. Annanko mä oikeudet tehdä karanteenin hallintaa, mutta ei mitään muuta. Pelkästään read-only, eli sä pääset katsoa sinne, mutta sä et oikeasti pysty mitään tekemään. Mä luulen, että sulle voisi olla ne aika hyvät. Ja sitten admin-oikeudet, joka mahdollistaa totta kai ne kaikki jutut. Ja sitten mä voin antaa sulle myös admin-oikeudet tänne business-portaaliin, jolloin sulla on mahdollisuus nähdä ne meidän tilauskoodit tuolta, asetukset, sä pystyt lisäämään käyttäjiä tänne. Eli nyt yhtä lailla, kun te luotte sille asiakkaalle sen tilin, teillä on se käyttöoikeus siihen asiakkaan tenanttiin, niin nyt te voitte asiakkaalle itselleen antaa käyttöoikeudet, ei välttämättä tänne business-portaaliin, mutta sinne Cloud Protection for Office 65-portaaliin, niin sieltä se asiakas pääsee sitten katsoa niitä ja hallitsee sitä omaa karanteenia. Mennään eteenpäin ja painetaan confirm ja hetken päästä Mikko saa sähköpostia siitä, että nyt sulle on lisätty tunnukset sinne. Ja ensimmäinen demo meni putkeen, ei tullut itse asiassa demoefektiäkään. Mennään takaisin tuonne dashboardille ja sitten hypätään sinne Cloud Protectionin puolelle. Nyt mä oon meidän asseiden Cloud Protectionista ja mä näen oikeastaan siellä niin kuin ylätasolla nyt me kaikki suojattavat komppanit, mitä sieltä on, mutta mennään tuonne meidän Suomen test-komppanin alle ja ruvetaan katsoa, mitä siellä tapahtuu. No ei ihan kauheasti, kun mä oon nyt poistanut ja lisännyt näitä tilejä niin moneen kertaan sinne, niin sitä statistiikka näyttää aika köyhältä. Mutta se ensimmäinen juttu, mitä ehkä halutaan lähteä tekemään, on se, että
lisätään se cloud service sinne, eli se Microsoftin tenantti sinne tänne meidän suojauksen piiriin. Miten se tapahtuu? Me valitaan täältä vasemmalta Cloud Services, sitten mennään Add New Service ja annetaan sille joku nimi. Testi account. Näin. Sille voi antaa ihan minkä nimen tahansa. Ja sitten meidän pitäisi antaa sille sitten tämä Azure AD tenantin nimi tai sitten se ID-numero. Ja mulla se ID-numero itse asiassa löytyy nopeasti tuolta. Ja heitetään se tonne. Se tarkistaa sen, näyttää, että kaikki kunnossa. Ja nyt mä voisin lähteä jatkaa tätä hommaa. Käyttäkää automaattimodea. Silloin ei tarvitse tehdä käytännössä mitään. Me luodaan automaattisesti kaikki sertifikaatit ja kaikki muut. Jos nyt ihan varmasti haluaa lähteä niin räpeltämään, niin voi ottaa manuaalimoden, mutta en suosittele. Käyttäkää automaattimodea. Nyt sitten tämä täppä tässä on, että luo se jaettava linkki. Eli jos teillä ei ole nyt sitten pääsyä niitä ylläpitäjä käyttäjätunnusta ja salasanaa siihen lisättävään Microsoftin tenanttiin, ja vaan te haluatte lähettää sen linkin jollekin toiselle, jolla on ne ylläpito-oikeudet, niin silloin käyttäkää tätä. Mutta nyt tässä tapauksessa, kun mulla on tunnukset sinne Mikkiksen tenanttiin, minkä mä lisään tänne, niin mä voin mennä tuolla ilman sitä jaettavaa linkkiä, ja nyt kun mä klikkaan tuosta lisää se tonne, mä valitsen ton mun lisättävän tenantin sinne, ja sitten mä kirjaudun sisään, ja nyt sitten oikeastaan täällä annetaan sitten ne käyttöluvat sille Cloud Protection for Office 365 käpistellä sitä Microsoftin tenanttia. Ja sitten kun mä painan hyväksy, niin se alkaa sitten pendaa tuolla, ja ei me hirveän montaa minuuttia, niin tämä muuttuu vihreäksi. Käytännössä ei ole kuin minuutin homma lisätä se tili tonne, ja sen jälkeen se on niin kuin up and running. No, mitä me seuraavaksi halutaan tehdä? Me mennään tietysti sinne poliisispuolelle, eli lähdetään tekemään sinne jonkunlaisia poliiseja. Ja nyt niin kuin siellä kysyttiinkin niistä F-Securen poliiseista, niin nämä on tämmöiset read-only poliisit, eli me voidaan käydä tekemässä täältä kopio tästä. Ja nyt tämä on tällä hetkellä määritelty default-poliisiksi, eli nyt kun täältä tämä Cloud Protectioni tänne lisääntyy hetken päästä, niin se saa sen F-Securen default-poliisin tänne alle. Ja mitä se tarkoittaa on käytännössä se, että kun me mennään täältä katsomaan, niin siellä otetaan nämä tämän poliisin alta tulevat määritykset käyttöön. Mutta nyt oikeastaan tehdään tuosta vaikka nyt kopio tästä F-Securen poliisista. Me annetaan sille ensiksi joku nimi. Sitten me voidaan määritellä, että mitä bokseja siellä suojataan tämän profiilin alla. Eli me voidaan määritellä just tälle, että ei tarvitse välttämättä sitä koko tenanttia, vaan voidaan lisätä tänne pelkästään vaikka tietyt sähköpostiosoitteet, jota halutaan suojata. Kuinka pitkään karanteenia säilytetään tai minkä ajan päästä ne sitten poistetaan ne viestit sieltä. Sitten kun mennään malware-puolelle, ensinnäkin meillä on real-time scanningi päällä siellä aina ja pistetään se suojaus päälle. Minkälaisia faileja sieltä skannataan. Nämä on meidän omat oikeastaan defaultit, mitä täällä on, ja aika harvoin näitä kukaan lähtee hirveästi muuttelee. Ihan sama meidän PSP ja Policy-manager-tuotteissa. Skannataanko pakattujen tiedostojen sisällä, otetaanko se sandboxaus käyttöön? No ehdottomasti otetaan. No mitä tehdään, kun havaitaan sieltä sähköpostista joku tällainen haitallinen tiedosto? Siirretäänkö se karanteeniin? Deletoidaanko se koko haitake sieltä sähköpostista? Pistetään koko itemi tai
Deletoidaanko koko viesti vai tehdäänkö niin, että ei tehdä mitään. Otetaan vaan niin take no action, eli käytännössä silloin me saadaan järjestelmään kyllä niin kuin statistiikkaa siitä, eli ehkä silleen, että jos haluaa lähteä testaamaan eikä halua pistää kaikkia asetuksia päälle, niin sä voit ehkä pistää semmoisen monitorointimoodiin sen ekaksi. Se ikään kuin merkitsee sitten. Se merkitsee sen, mutta se ei silti niin kuin pistä sitä karanteeniin. Tai sitten voidaan laittaa se siitä viestistä se liitetiedosto sinne karanteeniin, mutta päästään se viesti muuten läpi. Eli se on myös yksi vaihtoehto. Mutta laitetaan tähän nyt vaikka, että pistetään koko sähköposti karanteeniin, eli ei anneta sitä sille loppukäyttäjälle ollenkaan. No sitten seuraava asia liittyy sitten näiden linkkien suojaamiseen, eli pistetään se totta kai päälle. Kun tulee malicious URL, eli niin kuin haitallinen URL, mitä silloin tehdään, deletoidaanko se, muutetaanko sitä otsikkoa siitä sähköpostista, että nyt tässä on niin kuin vaarallinen linkki, vai no action on tietysti yksi vaihtoehto. Ja sitten itse asiassa täällä oli hyvä, unohdin tuosta äskeisestäkin sanoa, että kelle lähetetään notifikaatio tästä asiasta, eli administraattorille ja userille. Halutaanko sitä käyttäjää tiedottaa siitä, että nyt on joku mennyt karanteeniin. Eli tuossa kun sulla oli siinä vaihtoehtona, että voidaan sen otsikkoon vaikuttaa, niin sä voit niin kuin merkitä sen, että hei, tässä on mahdollisesti haitallinen linkki, mutta kuitenkaan sä et sitten niin kuin, sä annat se käyttäjälle kuitenkin se vastuu. Eli vaihtoehtoja löytyy. Ja sama juttu sitten, mitä tehdään suspicious URLien kanssa. Ja sieltä ne vaihtoehdot pistetään sieltäkin karanteeniin. Sitten me voidaan lisätä sinne trusted-saitteja tai blocked-saitteja, eli jos tulee jotain tietyn tyyppisiä osoitteita, niin me voidaan suoraan ottaa actioni siitä. Eli esimerkki nyt voisi olla trusted-site, että tulee Microsoftin karanteenin hallinnasta, omasta karanteenin hallinnasta viesti, niin ne saa tulla totta kai läpi, että jos on tullut spämmiä ja sä haluat mennä sen spämmin vapauttaa, mikä ei ole varsinaisesti vaarallinen, vaan se on spämmiviesti, niin silloin me voidaan lisätä se Microsoftin oma viesti tänne, tai URL. Privacy-puolella ehkä se, että mitä sitten, lähetetäänkö ei-personoitua metadataa meille ja muuta juttuja. Ja sitten tämä notification-puoli on ehkä se tärkeä asia, eli minkälaisia sähköposti-notifikaatioita lähetään kelle, kuka on se vastaanottaja, onko se Anssi Korpilaakso @f-secure. Eli kun mä oon ylläpitäjä, niin mulle tulee tänne sitten sähköposti-ilmoitukset siitä, että jotain on tapahtunut. Ja sitten se viestin sisältö, minkälainen lähetään sille userille, nämä voi muokata täysin, minkälainen lähetään sille ylläpitäjälle, mitä tietoa siitä lähetetään, ja sitten sama juttu näistä malicious URLeista. Ja tässä oikeastaan on ne poliisit, mitä täällä oikeastaan on. No nyt sitten mennään katsomaan sitä Cloud Servicea, niin täällä me nähdään, että se äsken lisätty tilihän on jo lisääntynyt tänne, ja nyt siellä on se meidän poliisi, mutta me voidaan laittaa sinne nyt tuonne mun testipoliisi, minkä mä oon sinne tehnyt, ja ihan samalla lailla, jos on PSP:ssä vaikka tuttu, niin valitaan se accountti, mihin se halutaan lisätä se poliisi, valitaan se mun tekemä poliisi, mikä mä oon sinne aikaisemmin tehnyt, ja otan sen käyttöön, se on sillä selvä. Nyt tälle tilille tuli ne tietoturva-asetukset, mitä me ollaan tämän poliisin sisällä määritelty. No nyt meillä ollaan katsottu poliisit, ollaan katsottu, miten se tili lisätään sinne. Sen jälkeen voitaisiin sitten lähteä tekemään semmoista niin kuin reaalimaailman demoa siitä, että nyt mennään jonnekin semmoisen paikkaan, mistä me voitaisiin lähettää joku sähköposti. Eli lähetetään nyt tuonne mun demotenanttiin tämmöinen sähköposti, mikä pitää sisällään tämmöisen vaarallisen sähköpostin tai tämmöisen osoitteen, joka vie sivustolle, joka ei ole oikeasti vaarallinen, mutta se on meidän testilinkki, joka tunnistautuu sitten vaarallisena sinne. Ja mä lähetän sen tuonne mun
tuonne tenanttiin ja sitten mennään etsiä tämä eli mennään tuonne. No ei, nyt mä vähän sähläsin. No ei se haittaa. Merkataan nämä nyt. Ja siis aiot lähettää itsellesi? Mä lähetin sen tänne sähköpostiin ja nyt siellä itse asiassa, nyt mä sainkin sähköpostin sieltä ja sieltä itse asiassa nyt mulla oli asetuksissa päällä sellainen, että muokkaa se URLin osoite tai se sähköpostin osoite nyt semmoiseksi, että malicious URL-kontentti. Eli nyt kun mä lähetin sähköpostin tähän mun Mikiksen tenanttiin, niin se meidän Cloud Protectioni teki sinne tällaisen viilauksen. Eli nyt kun siellä oli määritelty sellainen, että älä laita sitä karanteeniin, vaan laita siihen tällainen lisäys. Ja saman tien sieltä tuli myös sille käyttäjälle tämmöinen viesti, että hei, nyt ollaan tehty tällaisia muutoksia tuohon sähköpostiin. No nyt käydään muuttaa niitä asetuksia. Myönnetään, että oli pieni vahinko, että mä oon sinne mennyt laittaa tällaisen, mä oon testannut. Tehdään sinne, että laitetaan se itemi karanteeniin ja seivataan ne poliisit. Ja sitten mennään lähettää uusi sähköposti samanlaisilla spekseillä. Otetaan tuolta tämmöinen malicious osoite, pistetään se tonne noin uusi testi ja Anssi tosta noin. Ja nyt toivotaan, että ei tapahdu mitään demoefektiä. Lähetetään se uudestaan se samanlainen viesti sinne. Ja nyt kun me löydetään taas se sivu täältä jostain. Se on toi. Eli nyt se tipahti sinne ja ennen kuin me mitään eihin tehdä, niin se itse asiassa poistikin sen sieltä sähköpostista ja sinne tuli sitten ilmoitus, että hei, nyt on laitettu karanteeniin tämmöinen viesti, joka pitää sisällään tämmöistä kontenttia ja siellä on unsafe URLi, jonka takia me ollaan pistetty karanteeniin se sähköposti. Eli se käyttäjä sai tässä tapauksessa nyt viestin siitä, että hei, nyt on pistetty karanteeniin jotain. Ja nyt sitten ylläpitäjä saa kans viestin, ei mennä nyt katsoa sitä mun duunisähköpostia tässä livenä kaikkien kanssa, mutta sinne se viesti tuli. Mutta täällä karanteenin hallinnon puolella me nähdään, että nyt sinne on pistetty karanteeniin joku sähköposti, ja nyt kun me lähdetään katsoa sitä, niin se reason on se, että siellä on harmful URLi, tuossa on sen sähköpostin otsikko, kuka se lähettäjä on, mihin sähköpostiosoitteeseen se on laitettu, ja me päästään tarkemmin tutkimaan sitä eventtiä myös täältä. Me nähdään sitten sen sähköpostin headerit täältä, onko siellä attachmentteja ja mitkä ne URLit oli siellä, minkä takia me ollaan nyt sitten reagoitu tähän hommaan. No nyt jos olisi käynyt niin, että sinne karanteeniin menisi joku osoite, minkä te tiedätte täysin varmasti, että tämä on viesti, ja te tiedätte, että se URL, minkä takia se on sinne laitettu, niin se onkin false positive, että se ei ole oikeasti vaarallinen, että se on meidän backendissa, niin te voitte totta kai raportoida tästä sen meidän backendiin, että tämä osoite ei ole oikeasti vaarallinen, että te tiedätte, että se on teidän vaikka sisäinen tai mikä tahansa. Mutta se homma, mitä tässä nyt lähdetään sitten tekemään, on se, että jos te tulkitsette nyt sen, että hei, tämä viesti on ihan legitti, että kyllä mä uskallan tätä päästää sille käyttäjälle, mä voin mennä tänne karanteenihallintaan, valita sen viesti, minkä mä haluan lähettää, mä voin joku deletoida sen, jos mä oon sitä mieltä, että ei me tätä haluta ikinä edes päästä, tai sitten mä voin vapauttaa sen täältä karanteenin hallinnasta, jolloin sitten se käyttäjä saakin sen viestin tänne omaan portaaliin, se vapauttaa sen viestin, nyt se tuli tuohon alle se viesti, minkä mä oon lähettänyt, ja sitten se käyttäjäkin sai notifikaation siitä, että hei, ylläpitäjä on nyt vapauttanut jonkun sähköpostin, mitä sä pääset lukemaan, ja nyt se on täällä taas käytettävissä. Eli näillä asetuksilla voidaan aika paljon määrittää sitä, että
millaista palvelua sillä asiakkaalle tarjotaan, mikä on sen ylläpitäjän rooli, onko sillä roolia ollenkaan vai annetaanko sille asiakkaalle se vaikka sillä otsikon merkitsemisellä oikeus itse tehdä se niin kuin tulkinta siitä. Tai sitten niin, että ei anneta käyttäjille mitään ja kaikki ylläpitäjä hoitaa. Ja siinä on tämmöinen niin kuin tänne palvelunäkökulma myös tähän ratkaisuun, että sitä voidaan sitten sen mukaan muokata. No nyt me saatiin vähän statistiikkaa tähän dashboardille, mitä ei äsken yritetty käydä läpi, kun se oli sen verran tyhjän näköinen, mutta nyt kun me lähetettiin sähköpostiin, niin statistiikka alkaa muodostua siitä, että minkälaisia security alertteja sieltä tulee, mediumia, haita, mitkä on ne mailiboxit, mihin eniten tulee niitä hälyjä, mitkä niiden mailiboxien statukset on, minkälaisia itemejä sinne tulee tai mitä siellä suojataan. Pääasiassa sähköposteja tällä hetkellä suojattu, ei ole muita juttuja tehty. Ja sitten ehkä niistä trendeistä vähän lisää. Security Alerts puolelta. Täällä sitten nähdään oikeastaan kaikki siihen securityyn liittyviä asioita. Nyt se pyörii. Anteeksi. No, mennään Security Events kohtaan. Ensimmäinen demo-efekti. Näin pitkälle päästään. Joo. Security Events-sivulta me nähdään oikeastaan kaikki ne tapahtumat sinne, että kun tehdään muutoksia poliiseihin, laitetaan uusi poliisi tonne, minkälaisia karanteenijuttuja tehdään, lisätään näitä serviceitä tänne. Siitä sä pysyt kärryillä siitä, mitä kaikkea siellä portaalissa on tehty. Voidaan jälkikäteen katsoa, että okei, mitä on tapahtunut. Ja Security Alerts puolella näkyy sitten nämä kaikki alertit, mitä sinne tulee. Sitten oli tämä raportointipuoli, ja täällä nyt sitten näkyy näitä raportteja, mitä tänne on jo luotu, otettu mun vanhoista peleistä, mutta jos mennään katsoa, tai lisätään tuosta vaikka uusi raportti, laitetaan sille testiraportti nimeksi, määritellään, että mihin komppaniin se kuuluu. Nyt kun mä oon tuolla mun omalla company level tasolla, niin mä en tietysti pääse määrittelemään sitä minnekään muuallekaan. Sitten kuinka usein, viikoittain vai kuukausittain, kuukausiraportti ehkä, se time zone, minkälaisia asioita me halutaan sinne lisätä sinne raportteihin. Ja sitten tuohon vaan niin kuin sähköpostiosoite ja save. Nyt mulla on siellä uusi raportti ja sitten kuukauden päästä sinne tulee ensimmäinen raportti, koska tämä on monthly-raportti. Nyt jos me haluttaisiin mennä katsoa daily-raporttia tuosta nyt vaikka ja avataan se previewhun, niin voidaan lähteä katsoa, että mitä kaikkea sinne on lisätty. Siellä kerrotaan, no data on aika vähän, koska tämä on tämmöinen dummy-testi-accountti. Mutta siellä saadaan tietoa, voidaan asiakkaalle näyttää, että selkeästi jotain on tehty. Hyvä. Nyt katsotaan taas niitä kysymyksiä, onko me saatu Mikko. Onko suojauksen tehokkuudessa vielä olemassa valideja testejä O365 tai meidän versus Mikkiksen suojaus? Tuossa mä oon nähnyt yhden testin, missä me ei oltu vielä mukana ja siellä Mikkis oli selkeästi huonoin. Siellä oli niin kuin, mä en muista nyt mitkä ne kilpailijat siellä oli. Me ei päästy siihen testiin vielä mukaan, koska meidän tuote oli vielä siinä vaiheessa niin kuin tekeillä, mutta voi sanoa niin kuin lähtökohtaisesti, jos miettii, niin se Microsoftin suojaus on se, mistä niiden hyökkäjien aina pitää päästä läpi, jos halutaan, että se onnistuu se hyökkäys. Eli se on semmoinen kuin tavallaan alan standardi, mistä aina halutaan päästä läpi. Jos päästään siitä läpi, niin silloin se yleensä riittää sille hyökkäjälle. Ja sen takia sillä on niin kuin ero se, että mikä se sähköpostisuojaaja vendori siellä taustalla on. Ihan semmoinen kuin epävirallinen kokemus sitten näistä käyttöönotoista ja niistä testivaiheista, niin se palaute on ollut se kyllä, että tällä saadaan ehdottomasti lisää kiinni.
Mutta siis mitään virallista testiä ei kai vielä ole missä. En ole nähnyt mitään virallista testiä siinä mielessä. Tarkistaako tuote esim. Epäilyttävät jälleenlähetyssäännöt? Tosi hyvä kysymys. Ja tämä on nyt se, mitä meillä on tulossa tämän vuoden puolella. Eli ruvetaan tutkimaan sitä Mikkiksen sitä tenanttia, onko sinne tehty jotain tämmöisiä epäilyttäviä sääntöjä, lähetetään edelleen sähköposteja, siirretään johonkin piilotettuun kansioon, kopioidaan niitä jonnekin muualle. Eli tämä on tulossa kyllä. Onko ilmoitusviesteihin valmiita suomenkielisiä pohjia? Ei ole valitettavasti, mutta ne on kyllä aika helppo itse kirjoittaa. Ja siellä on ne meidän aika lyhyet englanninkieliset pohjat, ja niistä on, mä uskon, että kaikki osaa tehdä niistä sitten ne omat suomenkieliset versiot, jos haluaa. Tosi paljon kysymyksiä, ihan kaikkiin ei nyt kerätä vastaamaan. Tuossa on nyt semmoinen niin kuin yleinen kysymysten kohde on tuo useampi domeini samassa tenantissa. Joo. Ja se vaatii varmaan nyt tämmöistä eksaktia. Eli siinä varmaan niin kuin mietittiin sitä, että ideahan totta kai on se, että meillä on ylhäällä nyt tämä Scope Selectori, johon me tehdään se yritys. Siinä oli se nyt sitten AppSecure tai sitten vaikka Fatser tai mikä tahansa se teidän yritys, kelle te tarjoatte sitä palvelua. Ja sitten sen yrityksen alle tehdään sen yritykseen koskevat, laitetaan kaikki ne sähköpostitenantit. Niitähän voi olla useampia siellä alla. Ja nyt sitten, jos mä vaihdankin sitten sinne niin kuin jonnekin muuhun tenantti tai sinne toiseen komppaniin, niin sen alle mä teen sitten ne sähköpostidomainit ja lisään sinne. Täällä on aika paljon siihen liittyviä kysymyksiä. Kuinka Cloud Protectionin purkaminen tenantista onnistuu? No se onnistuu näin. Eli nyt sitten kun te olette lisännyt sen asiakkaan sinne tenantin sinne Cloud Protectioniin ja nyt se asiakas haluaa ehkä pois sieltä tai mitä tahansa, niin me voidaan ihan suoraan vaan valita se sähköpostilaatikko mikä sieltä, tai se tenantti, mikä sieltä halutaan pois, painetaan remove ja poistetaan se siinä. That's it. Se oli näin helppo. Eli kauhean kauan ei mennyt aikaa. Joo, asiakkaalle admin-tunnukset portaaliin. Asiakas hallitsemaan portaalia, että ei näe muita asiakkaita. Juuri tämä on se idea, eli nyt mä voisin ehkä näyttää, mennään takaisin tuonne business-portaalin puolelle ja mennään sinne käyttäjähallintaan. Ja nyt sitten mä oon täällä ylätasolla. Ja nyt kun eli näytetään vielä, että mä en ole nyt minkään komppanin alla, vaan mä oon täällä tavallaan ylläpitäjänä täällä niin kuin kumppanina. Ja nyt kun mä valitsen täältä käyttäjän, niin mä valitsen ihan ekaksi, että mihin komppaniin mä sille asiakkaalle annan ne tunnukset. Eli tässä kohtaa tehdään se valinta, että tää on nyt sitten se Mikon Suhoset komppani, johon mä annan sille Mikolle ne tunnukset. Valitsen sen, ja se on nyt sitten vaikka toi tosta, ja sen jälkeen määrittelen sitten ne sähköpostiosoitteet sinne ja annan sitten sen käyttöoikeuden joko sinne business-portaaliin ja sinne myös sinne Cloud Protection-portaaliin. Se, mikä me tehtiin äsken, kun me näytettiin siinä ihan aluksi, niin mä olin jo valmiiksi täällä siinä komppanissa, mihin mä halusin ne antaa ne tunnukset, niin silloin se ei kysykään multa sitä kysymystä. Sitten me laitettiin vähän tosi hyödyllisiä linkkejä tuohon. Nämä materiaalit muuten tulee kaikki jakoon. Tuleeko ne mitä kautta? Partnerportaalissa? Partnerportaalissa on sitten nämä. Voitaisiin laittaa tämä webinaarikin sinne. Mutta tuossa on itse asiassa admin guide ja sitten release notesit on aina hyvä. Voi vähän seurata sitä, että missä mennään, mitä uusia asioita sinne tuotteeseen tulee. Sitten siinä oli toi Partnerportal-linkki ja Cloud Protection for Office 365-linkki. Eli jos haluaa mennä suoraan sinne Cloud Protection-portaaliin, niin tuolla linkillä pääsee suoraan sinne. Niin sitten ei tarvitse sen business-portaalin kautta mennä sinne. Kysymyksiä? No niihin vastattiin. Oli aika paljon. Vastattiin. Ja kiitoksia niistä. Taas tulee lisää. Innolla odotellaan, että saadaan omaa käyttöön. Hyvä Petri. Ja sitten
Joo, sähköpostin salaaminen ei itse asiassa kuulu tähän tuotteeseen. Sieltä tuli kysymys, että kuuluuko sähköpostin salaaminen tähän tuotteeseen. Joo, siinä se nojautuu sitten siihen Microsoftin salaussysteemiin. Hyvä, sitten yleinen viesti, että tämän GDPR myötä, kun tuossa pari vuotta sitten tuli, niin F-Secure suhtautuu hyvin vakavasti ja on ongelma saada niin kuin minkäänlaista markkinointiviestiä sellaisille henkilöille, jotka ei ole itse aktiivisesti hyväksynyt sitä, että heille saa lähettää viestejä. Tuossa on linkki. Käykää siellä asettamassa noin markkinointiasetukset niin, että saatte meiltä viestejä. Juuri näin. Sitten oikeastaan markkinoidaan vielä. Tämä webinaari ei tule tuonne meidän YouTube-kanavalle, mutta sieltä meidän F-Secure Suomi YouTube-kanavalta, sieltä löytyy paljon hyviä videoita. Ennen kaikkea sieltä löytyy meidän tekniikkaklinikat, sieltä löytyy meidän virtuaalinen koulutuskiertue tuosta keväältä. Nyt me tehdään syksyllä uusi virtuaalinen kiertue. Kaikki ne videot tulee sinne. Eli se on itse asiassa aika hyvä kanava. Nyt semmoinen käykää tilaamassa. Meillä on siellä vähän yli 300 tilaajaa. Mun mielestä me voitaisiin yrittää saada 500 tilaajaa tämän vuoden loppuun mennessä. Ja sitten jos tulee 500 tilaajaa, niin keksitään jotain hauskaa. Keksitään jotain. No. Eli kaikki se materiaali, mikä ei ole partner-konfidentaalia, niin tulee tuonne käytännössä. Joo. Eli asiakkaille voi myös tätä ohjata. Ja tuosta tekniikkaklinikasta jo äskenkin sanoin, mutta seuraava tekniikkaklinikka tiistaina 7.10. Kannattaa tulla kuuntelemaan. Siellä käydään meidän tuotteita läpi, minkälaisia asioita sinne tulee, mitä uusia juttuja on tulossa, onko jotain muuta tiedotettavaa, mahdollisesti end of lifea tai jotain muuta, mihin pitäisi ehkä reagoida. Ja itse asiassa nyt on pakko vielä suositella meidän edellistä tekniikkaklinikan jaksoa, mikä me tuossa viime viikolla nauhoitettiin. Meillä oli Arasolan Mika PSPn tuotekehityksessä ja puhumassa. Oli tosi hyvää keskustelua siitä, että mitä siellä PSPssä tapahtuu, minkälaisia asioita sinne on tulossa tulevaisuudessa. Ja saatiin kyllä niin kuin järjetön määrä hyvää palautetta siitä, että oli kiva kuunnella. Ei mitään. Tämä taitaa olla tässä. Hyvä. Kiitoksia kaikille ahkerasta kuuntelusta ja osallistumisesta kysymysten muodossa. Kiitoksia munkin puolesta ja hauskaa loppuviikkoa kaikille. Moi. Moi moi.